taakka hänen harteillaan, kuin lupaus aina olis. Täs pelissä tää narri lyödään maahan aina vaan. Vanhet leposuodaan jo takas kutsutaan. Särkyy ikuisuuteen, laukaus kajahtaa. Ei onnellista loppua hän kohtaa milloinkaan. Niin monta kertaa kerrottu tää tarina jo on. Sankarilla tuhat kasvoa. Yksin sankar yön syvemmälle matkaa pois. Se taakka hänen harteillaan kuin lupaus aina ois. Täs pelissä tää narri lyödään maahan aina vaan. Vaan hetki kuulossa lepoa suoraan. Something up ahead. Do you see it? Ruottalaisen veljekset kunnon löyly. Samma på svenska! Hei, köhön! Vuoro Finn. Holidays home. Did you miss me? Did you have piss in your sock? Yes.
No. Bart, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.